Moikkelis koikkelis juuri sinulle siellä, juuri sinulle. Ja tervetuloa tänne Galen kanavalle. Jos kontsa kiinnostaa, niin muistapa laittaa kanava tilaukseen. Minäpä toivottelen kaikille rakkaille kanavani katselijoille oikein hyvää yötä. Rupean katsomaan televisiota ja vähän tietokoneellakin juttuja hoitelemaan. On kyllä. Hyvää valoa. Ajattelin tässä pienen 50 haisteludepoon vielä pistää inessiiviin ja kokeilla, että minkälaisella tuulella se kärjen tyyni on näin illasta. Tässä viime päivinä kyllä ei nyt mitään semmoista maailmaa mullistavaa tullut, mutta semmosia pieniä muutamien sataasten hittejä kylläkin. Ei, missä oli minun Mighty Miltoni? Missä? Tiputin vähän metsiä 60 senttiin. Sieltäkö luirahtaa nyt se Wildi? Katsokaa kun puildaa. No niin. Ja nyt. Thank you. No kyllä se tuokin kelee. Ei mennyt karkaa edes. Mitä? Ja noin loppuvaiheessa tuli vielä Wildiviilta. Siis nyt oli trollien trolli. Nyt niinku. Tuon mä ymmärrän, jos se tulee niinku alkuvaiheessa, kun ei ole vielä yhtään. Tässä sanotaan yksi tai kaksi tolppaa tuohon puildannu. Mut noin loppuvaiheessa tuli toi Wildiviilto, eikä mennyt edes karkkaan. Voi. Nyt oli härski. Nyt oli härski temppu toi kyllä. Oi. Tämä kaveri kykenee mihin vain. Tuota pinkkien määrää. Armaille ja rakkaille kanavani katselijoille. Siitäpä aamu palaa vähän kituusiin. Nämä on mun mielestä erittäin hyviä. Erittäin hyviä. Oho! Sieltähän. Roiskahti vähän pöydälle. Onneksi on puhtaat pöydät ja pinnat. Oli. Eipä täytyy käydä ostamassa. Tätä minä en kyllä pistä. No. Mulla on tuolla omaa pohjumaa. No niin. Ei lähdetä sille linjalle. Mulla on tuolla toisella
erilaista salatin kanssa. Nimittäin tällaista. En nyt tiedä, onko tämä sen kummempaa kuin toi omakaan. Tämän oma salatin kastike, mutta tykkään tästä paljon enemmän. Siitä paahdettua kanaleikettä, curry, sellaista. Pysyppäs siellä nyt. Noin. Ja noin. Mikäs päivä mä ostin näitä kaksi pakettia? Oliko se maanantai? Joskus viikon alussa. Tässä on nyt viimeiset. Maistetaanpas nyt tästä. Tiedänhän minä nyt jo millekin tämä maistuu, mutta otetaan tälleen porukassa yhdessä tuumin aamupalaa vähän. En tiedä, onko tämä nyt ihan maailman semmoinen terveellisin ja paras aamupala, mutta veikkaisin, että on tämä nyt parempi kuin ja terveellisempi kuin jos lähtisi esimerkiksi Hesburgerista tai Mäkkäriltä hakemaan jonkun aterian. Villi veikkaukseni on, että kyllä tämä varmaankin viisaampi vaihtoehto on kuin sellainen aamupala Mäkkäristä tai Hesburgerista. Täällä sitä mennään. Äsken paistoi aurinko. Siellä sen verran pilviä näkyy olevan, että arskakin piiloon luikahtaa niin sanotusti aina aika ajoin. Siellä edessä päin taitaa jo valon pilkettä olla havaittavissa. Sielläpä huriisi, kuulitteko? Ei mennyt Datsun 100A. Kyllä. Ainoita sulosointuja. Siinä on, kuulkaapas, kinkkupatonki kohtalaiseen nälkään. Näin siinä luki, kun minä opin. Mut kyllä se huomaa tuosta huoltoasemalta. Kyllä sen huomaa, että on huoltoasemahinnat. Tämmönen patonki. Tää nyt on ihan semmonen kohtalaisen pitkä. Vähän niin kuin no niin. Joo. Mut kyllä se huomaa huoltoaseman hinnat. Tää oli 4 €. Olikohan 4,90 €. Ja sitten otin 0,5 L keltaisen Jaffa-pullon limpparin, niin 3,10 €. Tosiaan. Kyllä tämä tämmösen pienen nälkkään vallan mainio patsku on. No niin, suu on syöty tyhjäksi. Melkein. Minäpä kuulkaas toivottelen kaikille tasapuolisesti erittäin mukavaa perjantaita, alkavaa viikonloppua, alkanutta viikonloppua, ihan kuinka vain. Jatkan tämän
patskun tuhoamista. Ja sen jälkeen matka jatkuu myöskin. On tää kyllä ihan hyvä. Viettäkää mukava viikonloppu. Ja toivottavasti garka kärisee. Garka möyryää ja murisee muillakin kuin vain ja ainoastaan galella. Näihin kuvien tunnelmiin mukavaa viikonloppua. Palataan ensi viikolla astialle. Morjentes!